Haluamme tässä videossa rohkaista sinua Raamatusta löytyvän Javesin elämän kautta näkemään, että et ole menneisyytesi vanki. Ja haluankin lukea sen täältä Raamatusta ensimmäisestä aikakirjasta, sen luvusta 4, jakeet 9 ja 10. Javesta pidettiin suuremmassa arvossa kuin veljiään. Hänen äitinsä oli antanut hänelle nimen Javes sanoen, olen synnyttänyt hänet kivulla. Javes huusi avukseen Israelin Jumalaa ja sanoi, jospa sinä siunaisit minua runsaasti ja laajentaisit alueeni. Jospa kätesi olisi minun kanssani ja sinä varjelisit minut pahasta, niin ettei minun tarvitsisi kärsiä kipuja. Ja Jumala teki, mitä hän pyysi. Javes oli mies, josta Raamattu kertoo vain vähän. Nämä Tommin lukemat jakeet ovat ainoat, joissa hänestä mainitaan. Kuitenkin nämä jakeet ovat suurena lohdutuksena meillekin tänään. Mitä voimme siis oppia Javesista ja hänen rukouksestaan? Täällä juuri ensimmäinen aikakirja 4. luku ja 9. Javesta pidettiin suuremmassa arvossa kuin veljiään. Emme siis tiedä paljon Javesista. Vähäpätöinen ja peräti synkkä menneisyys ei ole este Jumalalle. Korinttilaiskirjeessä Paavali muistutti Korintin seurakuntaa, että heidän joukossaan ei ollut montaa mahtavaa ja jalosukuista, ja että sen, mikä maailmassa on halpaa ja arvotonta, sen Jumala valitsi. Javesta ei muisteta voittoisan elämän ansiosta, vaan siksi, että hän anoi Jumalan siunausta ja apua alueensa laajentumiseen ja pyysi Jumalaa olemaan aina kanssaan ja varjelemaan hänet pahalta. Javes tunnusti, että Jumala oli hänen elämänsä todellinen keskipiste. Koen sanoa sinulle, joka mietit, miksi elämäsi on niin kuivaa ja tyhjää, että sinä et ole antanut Herran tulla sinun elämäsi todelliseksi keskipisteeksi. Anna siis Herrallesi mahdollisuus tulla sinunkin elämään sinne ihan ytimeen, sinne keskipisteeksi. Siunausta pyytäessä tulisi rukoilla, että Jumalasta tulisi kaikkien elämämme alueiden Herra. Kuuliaisuus häntä kohtaan arjen keskellä on todellista voittoisaa elämää. Lähdepä ottamaan selvää, onko asia näin. Herraamme meidän ei tarvitse koskaan pettyä. Langenneen ja syntiä täynnä olevan maailman keskellä on tärkeää anoa Jumalalta suojaa pahuutta vastaan. Erityisen tärkeää on pyytää Jumalaa vartioimaan omia ajatuksiamme ja tekojamme. Jumala haluaa antaa meille myönteisiä ajatuksia ja asenteita. Katsotaan muutamia muitakin Raamatun henkilöitä Javesin lisäksi, joiden synkkä menneisyys ei ollut este Jumalan toiminnalle. Mooses oli murhamies, mutta hänestä tuli kansanjohtaja. Hänet oli koulutettu kaikkeen egyptiläiseen viisauteen ja hän koko 40 vuotta erämaan helteessä lammaspaimenena huipentui Jumalan kohtaamiseen palavassa pensaassa. Mooses oli muuttunut mies. Jumala antoi hänelle anteeksi. Inhimillisen kiivauden sijaan Moosekselle tuli polte Jumalan hengen asioihin. Nykyisin tämä murhaaja
muistetaan parhaiten kansan vapauttajana ja lain välittäjänä. Uudessa testamentissa hän saa vielä kunnian keskustella Jeesuksen kanssa kirkastusvuorella. Älä sinäkään anna menneisyytesi sanella tulevaisuuttasi. Kenestä muokattiin Jerusalemin alkuseurakunnan huomattavin johtaja? Vastaus on kieltäjä Pietarista. Pietari omisti temperamenttisen, vilkkaan ja hyvin ulospäin suuntautuneen luonteen. Hän näytti olevan luontainen johtaja, varma toimissaan, mutta samalla hyvin impulsiivinen. Raamatussa kerrotaan, miten Pietari näki mitä suurimpia ihmeitä Jeesuksen seurassa. Ja hän oli Jaakobin ja Johanneksen kanssa osa Jeesuksen lähipiiriä. Pietari oli omin käsin jakamassa leipiä ja kaloja. Kun 5 leivän ja 2 kalan ihme tapahtui Jeesuksen kätten kautta. Hän sai armon kävellä vetten päällä, tulla nostetuksi kuohuvista aalloista Jeesuksen käden voimasta. Hyvinä päivinään Pietari vakuutti menevänsä vankeuteen ja jopa kuolemaan mestarinsa tähden. Kuitenkin kaiken tämän kokemansa jälkeen Pietari sadatellen kielsi Jeesuksen palvelustytön edessä sanoen, en tunne sitä miestä. Kieltäjä sai kuitenkin armon. Tämä opettaa meille, että ei pidä uhitella, että ei koskaan tee niin tai näin. Pidetään nöyrä asenne. Voimme sanoa ja ajatella Jumalan armon varassa. En halua tehdä tai ajatella niin tai näin. Helluntaina mies, joka vain muutama päivä aikaisemmin oli pelokkaana kieltänyt uskonsa Jeesukseen, saarnasi täynnä voimaa ja rohkeutta, saattaen 1000 ihmiset sisälle Jumalan valtakuntaan. Koen sanoa sinulle, joka juuri nyt mietit, että ei minusta olisi tuohon, että sinäkin tulet vielä saattamaan 1000 ihmisiä sisälle Jumalan valtakuntaan, kun Herramme saa johtaa elämääsi ja valintoja. Entä Magdalan Maria, entinen prostituoitu? Magdalan Maria, josta oli ajettu ulos 7 riivaajahenkeä. Hän oli ensimmäinen Jeesuksen ylösnousemuksen todistaja. Kaikki tietävä Jumala olisi toki voinut johdattaa jonkun hovikelpoisemmankin henkilön todistamaan kristinuskon merkittävimmän tapahtuman sarastusta. Mutta hän valitsi Magdalan Marian. Jumalan valinta hämmästyttää kerta toisensa jälkeen. Olihan Marian koko elämä ja olemus todistus siitä, että Jeesus Kristus oli voittanut synnin, kuoleman ja paholaisen mahdin. Jeesuksen veren puhdistava voima oli tehnyt hänet kelpaavaksi Jumalalle. Raamattu kertoo myös epäilevästä Tuomaasta, joka vei perimätiedon mukaan evankeliumin Intiaan ja kuoli siellä marttyyrinä. Eli sen tähden hänet tapettiin, kun hän uskoi Jeesukseen. Epäilyt vaihtuivat sellaiseen uskoon, jonka puolesta Tuomas oli valmis myös kuolemaan. Seurakunnan vainoaja Sauluksesta tuli apostoli, teologi ja Uuden testamentin yksi merkittävimmistä kirjailijoista. Tunnemme hänet paremmin myöhemmällä nimellään Paavali. Kenties sinäkään et voi kehuskella mahtavilla
nimikkeillä, arvoilla, suorituksilla ja maineella. Voi olla, että menneisyytesi on suuren häpeän ja peittelyn aihe. Javesta ei muisteta hänen menneisyytensä tähden, vaan hänet muistetaan jostakin arvokkaammasta. Älä anna menneisyytesi sitoa sinua. Jeesuksen kanssa kaikki voi muuttua. Sinä et ole perimäsi ja perhetaustasi orja. Jesajan kirjassa luvussa 43, sen jakeessa 19, on kirjoitettu. Katso, minä teen uutta. Nyt se puhkeaa taimelle. Ettekö sitä huomaa? Minä teen tien autiomaahan, virrat aavikolle. Meillä on Jumala, joka luo uutta sinunkin elämässäsi, jos annat hänen tehdä sen. Äskeisen raamatukohdan päällä oli väliotsikko, jossa luki Herra tekee uutta. Seuraava väliotsikko on syntien anteeksianto armosta. Sen jälkeen Jumala lupaa seuraavasti, siis siellä Jesajan kirjassa edelleen luku 43, jakeessa 25. Mutta minä pyyhin pois sinun rikkomuksesi itseni tähden, enkä sinun syntejäsi muista. Tässä on perusta aloittaa elämä puhtaalta pöydältä. Kerron yhden esimerkin. Miten menneisyys ei määrää tulevaisuuttamme, kun luovutamme sen Jumalan käsiin, kuten Javesinkin elämästä saamme lukea. Eräs minulle läheinen ihminen kasvoi perheessä, johon kuului hänen lisäkseen sisaruksia, vanhemmat ja mielenterveysongelmainen mummo. Tämä mielenterveysongelmainen mummo oli ottanut tavakseen syrjiä tätä yhtä lasta, joka on nyt aikuinen ja josta tahdon kertoa sinulle tässä. Mummo osti muille sisaruksille merkkipäivinä lahjan, mutta ei koskaan hänelle. Mummo haukkui häntä rumaksi, äitinsä näköiseksi, mutta ei koskaan hänen sisaruksia. Tämä ystävä, jolla oli tällainen perhetausta, tuli myöhäislapsuudessa uskoon, eli antoi elämänsä Jeesukselle pyytäen syntejään anteeksi. Jossain vaiheessa aikuistuttuaan Jumala antoi hänelle poltteen tehdä seurakunnassa lapsityötä. Tämä henkilö kertoi, että hän pyysi yhtä asiaa Jumalalta. Mitä hän pyysi? Että Jumala antaisi hänelle oikeudenmukaisen sydämen lapsia kohtaan, että hän ei olisi puolueellinen. Ymmärrämme, että hän ei halunnut siirtää menneisyytensä kipua eteenpäin, vaan anoi Jumalalta apua. Arvaatte varmaan, että Jumala vastasi tuon ystävän pyyntöön. Hän on tehnyt vuosikymmeniä lapsityötä ja tuo nainen kertoi, että Jumala antoi hänelle pyytämänsä. Tämä esimerkki rohkaiskoon meitä. Ehkä sen suurimman menneisyyden taakan takana onkin ne suurimmat Jumalan siunaukset. Ensimmäisessä aikakirjassa luvussa 4 jakeessa 9 on kirjoitettu. Hänen äitinsä oli antanut hänelle nimen Javes. Sana Javes tarkoittaa joko kipu tai hän, joka aiheuttaa kipua. Onpa siinä kuulkaa nimi nuorelle miehelle. Jokaisena elämänsä päivänä hän koki muistutuksen ikävästä asiasta kuullessaan nimensä. Vaikka Javes olikin aiheuttanut kipua syntymähetkellään, se ei
ollut uuden alun este. Kivun tuottajasta tuli siunauksen välikappale. Samalla tavoin sinäkin voit todeta, että olet menneisyydessäsi aiheuttanut kipua lähimmäisillesi väärillä valinnoilla, kovuudella, synnillä, sanoilla ja teoilla tai tekemättä jättämisillä. Tehtyä ei saa tekemättömäksi, eikä elettyä elämää elämättömäksi. Mutta meillä on hyvä uutinen. Jeesuksen Kristuksen veri puhdistaa meidät tänäänkin kaikesta synnistä, kun tunnustamme ja hylkäämme syntimme. Jumala antaa meille synnit anteeksi. Ja Raamattu lupaa meille siellä ensimmäisen Johanneksen kirjeen ensimmäisessä luvussa, jakeissa 7 ja 9. Jos me vaellamme valossa, niin kuin hän on valossa, eli Jumala, meillä on yhteys keskenämme ja Jeesuksen, hänen poikansa veri, puhdistaa kaikesta synnistä. Jos me tunnustamme syntimme, niin Jumala, joka on uskollinen ja vanhurskas, antaa meille synnit anteeksi ja puhdistaa meidät kaikesta synnistä. Kenties paholainen kuiskii korvaasi, isäsi oli juoppo, perheesi kielsi Jumalan, vanhempasi erosivat, sinulle tehtiin lapsena väkivaltaa, et ole isiäsi parempi. Älä usko paholaisen valheita, joilla se yrittää sitoa sinua. Muista, että totuus tekee vapaaksi. Johanneksen evankeliumin luvussa 8 jakeissa 31 ja 32 Jeesus sanoo, jos te pysytte minun sanassani, te todella olette minun opetuslapsiani ja tulette tuntemaan totuuden ja totuus tekee teistä vapaita. Mikä muutti Javesin elämän? Ensimmäinen aikakirja 4:10. Javes huusi avukseen Israelin Jumalaa. Rukous muutti Javesin kohtalon, maineen ja palvelutehtävän. Kivun aiheuttajasta tuli rukoilija ja siunaaja. Niin on käynyt meillekin ja monille monille muille. Näin tapahtui Javesille, Moosekselle, Pietarille, Magdalan Marialle, Tuomakselle ja naiselle, josta kerroin. Ja näin voi tapahtua sinullekin. Rukoilijan ja rukoilevan Javesin elämä viestittää meille toivoa ja uuden alun mahdollisuutta Jumalassa. Hiljennytään vielä rukoukseen. Ja aloitan tämän rukouksen rukoilemalla lyhyesti sellaisen rukouksen, että sinä voit siihen yhtyä, joka et vielä henkilökohtaisesti ole antanut elämäsi Jeesukselle. Tullut uskoon, niin kuin usein käytämme sitä sanaa. Tämä on tosi tärkeä, elämän tärkein valinta. Ja ketään, joka Jeesuksen tykö tulee, hän ei heitä ulos. Ja se on myös se ainoa tie taivaan kotiin, kun joskus täältä aika meidät jättää. Muuta tietä ei ole kuin tämä tie. Sen jälkeen mä haluan rukoilla sinun kanssasi, joka olet jo ennen tämän päätöksen tehnyt. Kiitos Jeesus siitä, että me saadaan tässä Tommin kanssa olla nyt siunaamassa ystävää, joka tekee elämänsä tärkeimmän päätöksen. Rakas Jeesus, anna kaikki syntini anteeksi. Tule elämäni Herraksi. Johdata minun elämääni tästä eteenpäin. Aamen. Kiitos Jeesus, että me saadaan tässä Tommin kanssa siunata sinua, joka olet tällä tiellä. Sinua, jota menneisyyden haavut edelleen kiusaavat ja painavat. Sinua, jolla nousee syyllisyyden tunteita niistä vanhoista synneistä, jotka Jeesukselle on jo tunnustettu ja jotka on hylätty, jotka anteeksi saatu. Jeesuksen palvelijana me julistamme sinulle täydellisen synnin päästön Jeesuksen nimen ja veren kautta.
Ja kiitos Herra, että siunaat ystävää, joka kokee riemua tänään siitä, että hän on saanut hyvän alustan ja alun elämälle. Me iloitaan siitä. Anna hänen olla olkapäänä monelle sellaiselle, jolla ei sitä ole. Me kiitämme hänen kanssaan. Me iloitaan iloitsevien kanssa. Ja me itketään niiden kanssa, jotka tänään kokevat kipua. Kipua syystä tai toisesta. Kipua olla oman elämän tähden. Tai kipua rakkaiden ihmisten tähden. Kiitos Jeesus, että sinussa on toivo. Kaikki toivo, kaikki rakkaus ja sinä haluat tänään rohkaista meitä. Kiitos, että jäät siunaamaan ystäväni, joka tässä minun ja Tommin kanssa katselee tätä ohjelmaa. Me halutaan vielä siunata Herran siunauksella sinua. Herra, siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua. Herra, kirkastakoon kasvonsa sinulle. Ja olkoon sinulle armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Ole siunattu. Hei. Hei vaan.